Yhteistyössä Visor Kaihtimet. No joukkue menee ihan hyvin ja totta kai tietysti kauan kaivattu voitto tuli liigaporukasta ja mun mielestä se on aina voittaminen on keskimääräisesti kivempaa kumminkin kuin häviäminen ja se on näkynyt kyllä. Kaikki on suhtautuu vähän niin kuin positiivisemmalla mielellä kaikkeen ja sitten se näkyy myös sellaisena hyvänä niin kuin hyvänä drivina tuossa kentällä, että siinä mielessä niin kuin, tosi kiva. No niihin samoihin on niin kuin omiin pelillisiin asioihin, että ei tässä niin kuin tässä ruveta en niin kuin kana ja kaivelee hatusta enää tässä vaiheessa, että keskitytään näihin juttuihin, miten me ollaan tässä koko talvi tehty ja koitetaan olla niissä parempia. No totta kai lähdetään parantamaan sitä edellistä peliä, että yes! Fucking let's go! Ehkä muutama vähän ehkä helpohko maali päästettiin siinä. Mutta niin kuin lähdetään siitä niin, että ollaan parempi ainakin kuin siinä edellisessä pelissä. Ja pystytään tekemään niitä asioita, mitä me ollaan tässä treenikentällä tehty. Että KuPS tulee olemaan tosi suuri ennakkosuosikki siinäkin pelissä, mutta lähdetään niitä koittaa satuttaa. Aseoulun fanituotteet myy urheilukauppa.eu. Yeah, we just came back from one week holidays and it felt good. It was good to be home with the family and friends, and now we're just back here training, preparing the league. It's going to start in 2 weeks. The first game against VPS. And now on Saturday we have a good game, a good test against a very good team. Probably one of the best teams in Finland, KuPS. And yeah, we are preparing this game. And we're going to be ready for them and hopefully get a good result as well. Yeah, Saturday game we expect a very good team with a very good quality technique, passing, possession, with very good fundamentals. But yeah, we're preparing very well the team as well to beat them, and we're going to go there just to win, as always.